Huomenta. Lähetäänpäs tuonne kiertämään tuota Koillissavua tänne. Mielite on porukaten kanssa ja ekaks mennään Riistaveelle ja sitten Juankoskelle, sitten Kaaville ja sitten vielä päivän lopuksi Tuusniemelle. Kaavi. Siellä en ole nyt ihan varma, onko ehkäpä minä olen siellä käynyt keikalla, mutta en nyt enää äkkiä jaksa muistaa, mutta tuo Juankoski, se on kyllä semmoinen juttu, että vuonna 1986 lauloin elämäni ensimmäisellä live-keikalla, bändikeikalla, 15. yö. Ja voitte uskoa, pojat ja tytöt, että kuule, hiki valuu nimittäin. Siis oli aivan kauhea paniikki. Mut ei, tänään ei ole paniikki. Vaan ennenkinkin nostalgisista syistä aianpa esittää ton biisin tuolla Juisen kotikonnulla. Varmaan aika hieno hetki. Mutta sepä senpä te kuulette, jos hyppätä mukaan tähän meidän karavaani, mikä tullaan kohta hakemaan meikäläistä. Niin kuinka siis voit edes väittää, sä että yksinäinen on. Riistavesi oli pikkusen hiljainen, mutta kyllä täällä nyt jonkun verran suottiin tuota porukkaa. Joo. Tässä on semmonen kauppa ja haluan näyttää tuon. On soittanut keikan tuossa, duo-keikan tässä pienessä tilassa, tässä tuulikaapissa, yhden Kinnusen Jaskan kanssa, tässä pienessä, ihan täys keikka soitettiin. Se oli hieno muisto. Kävin näyttämässä tuossa, että tuossa soitettiin kaverin kanssa 90-luvulla täys pitkä keikka tuossa tuulikaapissa, niin Se jäi mieleen tästä. Kysyin vielä, että oliko tämä talo niin kuin 90-luvulla tässä. Saattaa oli. Ja että siinä on erikoisin ehkä keikkapakka, minkä muistan. Täys pitkä keikka tuossa tuulikaapissa. Kauppias tilasi näitä keikalle siinä, niin oli. Hausta oli. Mutta hei, nyt me jatketaan Juankoskelle ja näin mehkoon. Vuonna 1986, kun aloitin muusikon urani, niin ensimmäinen laulu ikinä oli 15. yö. Ja nyt palaan rikospaikalle ja aika hienoa tämän patsaan vieressä esittää tämän laulu, mistä kaikki lähti 37 vuotta sitten. Kiitos Juise. Tämä tuntuu hyvältä, tämän esittämisen. 15. yö. Sun kanssas katson maailmaa ja samaa unta nään, kuin hullu huudan rakkauteni perään. Sun kainalasi käperyn ja jos sallit yöksi jään, ja kun aamu on, ei tiedä missä herään. Kiitos Juise. Kepposen ja käy tam-tam, juon koski hievaikan. Eiku, hyvää kessoa ja kiitoksia. Kiitos.
Olipa muuten. Kiitoksia. Ai että, nyt oli kyllä mahtava. Ai että. Kyllä tää Juankoski ja tämä Juisen henkitiellä, niin tänne rupesi immeisiä tulemaan sieltä tieltä tuolta ja vähän tuntui, että vähän joka puolta tuli. Tässä oli ihan useita kymmeniä immeisiä tälleen niinku extempore tälleen. Oli kyllä, wow! Oli kyllä kiva. Ja yksikin tota kaveri kertoi, että hän oli tämä kaveri, josta mä lauloin tässä Juankoski Here I Come. Se kertoi juttuja siitä ja Juisista kertoi, että kyllä sitä nuorena teinen ainakin, että tosta tulee jo. Ja näin kävi. Kaavi luuli itse asiassa pienemmäksi, että mitä tämä on. Tämähän on yllättävän iso paikka näkyykin oleva. Lounaskahvila, pankin kulma. Jonnekka mennään syömään. Näpäs, eikö missä? Tuolla. Tiellä. Mennäpäs. Syömään. Ei muuta kuin syömään. Sun villakoirasi nimi oli Rintintin. Typerä piski, joka murisi mulle. Hölmöksi tunsin minä itsenikin. On vaikeaa. Oh, kiitos. Kiitos. Lahan mansikkaa ja valkoapilan kukkaa. Sun tien läpi mun huuruisen joutomaan. Tämä taivas, tämä maa. Sukupolvelta toiselle jää. Hyvä Jukka Kuoppamäki. Kiitos. Kaavi on ohi ja Matti lauloi ja minä lauloin. Ja saavat noita jonkun verran noita kyselyjuttuja tuosta täytettyä. Kyllä ne ihmiset niitä sitten täyttelyä, kun ne vaan kuuluvat aina, että mikäs täällä oikein niin kuin, mikäs täällä niin kuin meininki. Myö jatketaan nytten kohti Tuusniemeä, joka on tämän päivän viimeinen rasti. Hyvässä hapeessa, että periaatteessa voisi päästä kaasu auki tuolla viimeisessä paikassa jo, että on niin kuin näitä sormia lähinnä säästely silleen. Tää on kumminkin ollut silleen. On vielä huomenna vielä kierrettää, niin pikkusen pitänyt passalla näitä sormia. Mut ei muuten ei tässä, ei hätää päivä. Muutama sadekuuro tässä on tullut ja semmoista, mutta niin kuin onneksi niin kuin tässäkin takana, niin tässä on kyllä hieno tämmönen, mikä siinä kaavistakee. Tommonen. Hyvä paikka täällä Kaavin torilla. Että toivottavasti tässä kesällä on sitten paljon niin kuin tapahtumia tuolle. Että näinpä. Jes, mutta ei muuta kuin tien päälle.
Tuusniemi ja paikallinen K-Marketti, joo. Nämä paikat onkin tuttuja, kun tuo paikalliset tupettajat Konemän Presents, vai oliko hän nyt mikä, hän nyt oli Konemän ja sitten Mehtämän. Täällähän ne olleet kikkailemassa monta kertaa täällä YouTubessa, täällä näillä maisemissa, nyt täällä on itse. Että terveisiä voi, jos jompikumpi kahtoo. Tai olihan täällä nyt jotain muitakin varmaan tubettajia, mutta nämä kaksi minä tunnen sille, että nyt ollaan teidän koti Tanhuvilla ja tää on neljäs paikka tälle päivälle ja katsotaan nyt minkälainen ryssäs tästä tullaan, tästä Tuusniemen pätkästä. Ei muuta kuin kamat kassaan tuonne K-Marketin eteen. Tuommoinen peli, mitä minä jalakkoon, eli jalalla puolen perkussia juttuja, eli tämmönen niinku lehmän kello, haitsu, tämmönen shakeri, lehmän kello, kajoon ja sitten bassorumpu. Tuo on ihan kiva peli, tuommoinen mausten juttu. Niin kuin. Ihan hyvä mauste trupaturin jutussa. Huhhuh, se onkin tämä päivä tästä paketissa täällä Tuusniemellä. Vielä on kotimatka jäljellä tässä. Tässä on äsken, mitähän tässä nyt olisi, varmaan parikymmentä ihmistä suurin piirtein tuossa. Osallistutaan. Ja sitten oli kiva, että Matia minun tuohon tuliko niitä kaksi ainakin, tuli laulamaan siihen. Niin. Saako laulaa? Sanoin, totta kai saa laulaa. Että. Oli kiva, kun hyö lähtivät sitten siitä hymyilen jatkamaan päivänsä, että tämä on meillekin niin kuin tekijöinä tosi hienoja hetkiä, että suohan myös niin kuin täällä hymy ja syttymä ihmisten ulkoisesti ja ilmeisesti myös sisäisesti. Ja sitten tuolla on puolenkymmentä linja-autoa tuossa tuolle, niin soitin tämän, mä oon rekkamies, niin se, että äkkiä rupesi tulemaan kuskia tuonne linja-autojen tuonne ulos, että ihan kiva tuommoinen klassikkobiisi sekin. Mut joo, tästä kiertuesta meillä on ennen huomenna jäljellä ja Vehmersalami, Leppävirta ja olikohan se Joronen vielä siellä viimeisenä. Että nyt tästä lähdetään kohti Kuopioon ja tulehan kahtomaan vielä huomenna. Huomenna tämä viimeinen rutisus tästä, että sitten tämä maakunta kiertoo ohi ja matka jatkuu sitten muissa seikkailuissa. Nähdään huomenna. Moi!